Morjesta pitkästä aikaa. Tänään onkin sitten jännä video. Tulen nimittäin paljastamaan, että mikä tekniikka tuohon baylineriin nyt sitten laitetaan. Mutta ennen sitä meidän täytyy saada veneen nostettua, että päästään projektissa alkuun. Jos ette jaksa katsella tuota veneen nostoa, niin mä laitan tonne alas sitten linkin tonne aikakoodiin, mistä pääsee sitten katsomaan jo sitä paljastusta tekniikan osalta. Jes, siirrytäänpä sitten tänne veneennostoprojektin pariin, ja nythän meillä on semmonen pikku haaste tässä tänään, että kun mä kävin tällä vähän ajamassa tossa aikaisemmin, vähän nyt sillä mielin, että kokeilin, että pääseekö tällä mihinkään, niin siellä taas lämmöt nousee. Mä veikkaan, että siellä on ne vedenottoaukot taas tukkeessa. Sinne on kuitenkin sitä näkkiä kasvanut ja kaikkea niin paljon, että se on mahdollisesti näin, että siellä lämmöt nousee nopeasti. Samaten toinen asia, mikä on, niin toi vaihteen vaihdon kanssa meillä on vähän ongelmia. Kappas, täällä on muuten pikkasen pussittaa vettä tässä pressun päällä. Kerran on onnistunut nää kaatamaan suoraan omaan niskaan, kun olin tuolla vähän niin kuin toisella puolella. Niin nyt kun siellä aikaisemmalla videolla todettiin, että se sytkävika tai käynnistymisongelma johtui siitä Electronic Shift Assisterista, niin se tarkoittaa nyt meillä sitä, että meillä sitä ei ole käytössä. Ja nyt kun sitä ei ole käytössä, niin noi vaihteet vaihtuu todella huonosti. Tai sanotaan, että vaihteet vaihtuu, mutta se vaihde palaudu siellä helposti vapaalle. Eli todennäköisesti tästä nostoreissusta tulee ihan perinteinen sellainen sähläyspaketti, mitä tällä kanavalla olette tottunut näkemään, mutta hei, mitäpä sitä ei tekisi contentin eteen. Eli matka ei ole pitkä. Käytännössä siis tuo saari tuossa, mikä näkyy edessä, niin me ollaan sinne menossa, ja nyt sen lämpenemisen takia, niin kun mun kaveri tuolta liputtaa sitten saaresta, että siellä on tilaa siinä nostolaiturissa, johon tuo nosturiauto tulee, niin mä lähden tästä sitten saman tien. Sieltä taitaa itse asiassa varmaan jo puhelu tullakin. No niin, siellä on kaveri valmiina oottamassa, ja nythän me lähdetään tästä laiturista vähän siihen tyyliin, kun yleensä ei pitäisi ikinä lähteä, eli pikkasen kiireellä, koska meillä ei oikein varaa odotella, että se kone tässä pääsisi kuumenemaan, vaan täytyy päästä sinne laituriin asti. Mullahan on täällä varavoiman lähteenä sitten se aikaisemmalta videolta tuttu sähkömoottori, ja sillä sitten nilkutetaan, jos tuo kone nyt ei tässä enää meitä jaksaisi perille viedä. Ja onneksi ei tuule hirveästi, aika hyvä keli, toi varjostaa toi saari tuota idänpuoleista tuulta aika kivasti tonne mennessä, eli ihan hyvät mahdollisuudet on päästä, mutta katsotaan kuinka käy. Sanotaan, että tällaista toimintaa tietysti ei voi kenellekään suositella ainakaan, mutta joskus täytyy vaan sit ottaa pikku riski. Tai no ei se, on siellä se sähkömoottori sitten, jos tilanne näyttää täysin toivottomalta, niin katsotaan kuinka meidän käy. Ensin käyntiin ja sitten köydet irti ja nopeasti matkaa. Tuuletellaan konetilaa pikkasen, niin se ei räjähdä meitä silmille. Mä katson vielä tänne, että täällä on kaikki suhkot ok. No niin, onko OMC 5.7 valmis viimeiselle matkalle? Hyvin olet palvellut minua 5 vuotta, ja nyt lähdetään katsomaan sitten kohta uusia säveliä.
No niin, ja liikkeellä ollaan. Jännityksellä odotamme, miten homma etenee. Lämpö nousee aika nopeasti. Mä en tiedä, kiertääkö siellä nyt yhtään vettä, mutta sille ei oikein hirveästi ole tekemistä tehtävissä. Katsotaan. Tuo sivuääni muuten ei kuulu koneesta, vaan tuolta rakennustyömaalta tuolta Mäntyniemestä. Lämpötilan nousu pysähtyi 80. Tää on nyt aika hyvä tilanne. Juuri kun sanoin, niin 81. Vaihde saatu vapaalle ja katsotaan päästäänkö perille asti. Mieluummin hitaasti laituriin kuin liian nopeasti. Vähän jännitti. Kuulet tuli ohjaamari. On tässä ollut tänä kesänä silleen tosiaan sen verran, että pääsee nyt jo nostamaan. Varmaan niin paljon näkkiä tuolla keulapotkuriputkessakin, että ei oikein meinaa jaksaa liikuttaa. Aika huonosti se niinku lyö. Joo. Tai jos olisi vähänkin keliä, niin sille ei niinku mitään olisi. Joo, tää oli ihan hyvä, ettei tullut tän pahemmin kyllä Noniin, tämähän ehkä onnistui jopa helpommin kuin mitä ajattelin. Otetaan tuolta sitten rannalta lisää kuvaa nostosta ja katsotaan vähän miltä toi pohja näyttää ja vetolaite nyt sit kun täällä on niin pitkän aikaa tossa loppukesän pahimmat ajat seissy, että miten paljon siellä on sitten kaiken maailman kasvustoa, niin saatte siitäkin ihan autenttisen kuvan ja näin poispäin. Hyvä! Joo, kun suhtko messevästi on näkkiä täällä, jopa kohtia johon ei ole tarttunut ja kyllä tää tosiaan niin tonne jäähdytysveden reikiin se on kyllä tahtonut kans pesiytyä ja se on sit ollut se yksi jäähtymisen este. Nyt lähdetään viemään tää tonne pukeille ja päästään kohta aloittaa sitten projektiakin. Täällä on myös luontokuvaaja Kaukonen tänään paikalla ottamassa vähän piuhaa meikäläiselle.
Juu. No niin, tossa nähtiin, että kun tehdään toi pohja hyvin, niin sieltä hyvin lähtee toi painepesurilla se, mikä sinne jää, vaan semmonen lähinnä semmonen levä, mikä sinne tulee. Ja nyt päästäänkin sitten tänne meidän oikein herkkuosastolle, eli tänne mereenelävä puolelle. Floora on poistettu ja fauna on vielä jäljellä. Tässä nyt on jo niinku hyvin näkyy, että jos on ollut mitä on siinä eliöneistomaalissa ja tällaista sit, mitä sinne muuten tulee. Tää on itse asiassa täällä on vielä joku silikonimaali jämä, että tästä se varmaan lähtee hyvin vielä irti, mutta sitten tuosta vetolaitteesta niin saattaa olla ehkä vähän hankalampaa, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Nyt jos sitten mietitte sitä, että minkä takia tuohon vetolaitteeseen ei laiteta sitten samaa maalia kuin tänne runkoon, niin se johtuu sitten siitä, että se kuparioksidi, joka on tossa maalissa, niin se ei tykkää noin niin sähkökemiallisesti. Toi vetolaitteen alumiinivalu sitten taas siitä, niin se syöpyy sitten mahdollisesti, jos siellä ei olisi hyvät pohjat ja muuta, niin se sitten voi käydä niin, että se syöpyy sitten se itse vetolaite. Ja nyt jos tästä katsoo taas tätä keväisen maalauksen onnistumista, niin kyllä sieltä pohjamaali paistaa sitten tuolta. Taitaa olla toi ihan tuolla alumiinilla. Täytyy sitä paikkamaalata. Vetolaitehan on sitten myytävänä, kunhan se on ensin varmistettu, että se oikeasti viime keväiset remontit sitten esti sen veden pääsemisen tonne öljytilaan, niin muuten en kyllä laita sitä myyntiin, paitsi että jos se on ihan ok. Sekin tulee videolle. Tässä on taas sitä veneharrastamisen näitä parhaita puolia. Joo, sulla on tehokkaasti kuvattuna. pizzan täytteet takilla niin sanotusti. Joo, frutti di mare.
Otetaanpa sitten tästä vähän nauhalle ihan perusveneen talvehtimisvalmistelu ja sitten muitakin kuin näitä tähän varsinaiseen talven projektiin liittyviä. Eli tärkeää muistaa ottaa pohjaproppu irti, koska siellä on nyt akut sitten käännetty nollille ja sitä kautta siellä sitten pilssipumput ei välttisi. Itse asiassa mulla kyllä taitaa sen pilssipumput pumpata, mutta siinä nyt ei ole mitään järkeä, että se pilssipumppu pumppaa siellä koko talven ja vielä pilssipumput jäätyy sen takia. Niin otetaan tästä pohjaproppu auki ja saadaan sitten pilssi tyhjäksi. Siellä ihan hirveästi ei mulla nyt sitten, kun mä laitoin niitä pilssipumppuja tuossa joku kausi sitten vähän alemmaksi, niin sinne ei ihan älyttömiä määriä sitä vettä kyllä pilssiin kerry, mutta otetaan se nyt sieltä nyt sitten samalla tässä pois. Ja sillä lailla tonne. Sitten mitä tässä tänään vielä tehdään, niin mä aion laittaa ton koneen vielä sitten käyntiin. Ajetaan sinne makeata vettä tonne sisälle. Mä en enää varsinaista glykoliajoa tälle tee. Sitten sen takia, koska se lohko on entinen ja se menee purkuun kuitenkin. Ja sen takia ajan sinne makeata vettä. Et sieltä kuitenkin on nyt tarkoitus sitten noin esimerkiksi kannet, jotka on ehjät ja muutkin osaat yksi pakosarja ja muutkin pakosarjat, mitkä nyt on vielä ehjiä, niin ne nyt tulee myyntiin kohtuullisella hinnalla. En aio niistä pyrkiä rikastumaan, vaan se, että jos nyt joku tarvii sit jonkun sellaisen vielä toimivan johonkin koekäyttöön tai muuta, niin tulevat sitten sieltä myyntiin. Tähän väliin vielä ennen kuin käynnistellään konetta, niin lisätään sen verran asiaa noista näkeistä. Eli sen lisäksi, että ne tälleen puhdistaessa pois, niin haisee ihan kamalalta. Onneksi ei välity tässä videolla. Sen lisäksi niin tuolta rehdyin tuolta keulapotkurin tunnelista vähän pyöräyttää sitä potkuria ja siellä oli joku näkki, niin sieltä tuli jo viilto sormeen tohon. Ne on siis tosi teräviä myös sen lisäksi, että muuten ikäviä. Ja sit mikä pahinta, niin toi määrä mitä tässä oli nyt tuossa vetolaitteessa, niin siitä tulee niin paljon vastusta tohon veneen kulkuun, että mä veikkaan, että tää ei olisi ehkä enää tällä koneella ja ainakaan pikkastakaan isommalla kuormalla, niin tää ei olisi varmaan enää lähtenyt liukuun koko vene. Et se vastustaa ihan todella paljon toi näkki sitä kulkua. Ja jos tää nyt niin kuin normaalisti kuitenkin tällä koneella on mennyt 30 solmua, niin varmaan oltaisiin 20 solmussa sitten tuolla määrällä sitä kasvustoa. No, sepä ei ole enää tämän vuoden ongelma se, että kulkeeko vai ei, kun ollaan tässä vaiheessa. Nyt tässä onneksi tää pahin on sitten ohi ja mä sitten nuo loput putsaan tosta vetolaitteesta ja täältä näin, koska sitten kun tätä puretaan pois. Sitten laitetaan viimeistä kertaa tämä OMC 5.7 tulille. Ehkä. Vieläkö vanha jaksaa sen verran? Bilteman mittarista. Aika hienoa. Jaha. Se on varmaan tää vaihdevivun keskitys ei ole tuolla vapaalla. Joku palmun alta. 7 lämmöt. Katsotaan kiertääkö vesi. Täällä sitä eniten jännittää. Näyttäisi kiertävän, mutta huonosti. Itse asiassa ei kierrä. Eli kyllä siellä joku häikkä on nyt tuolla edelleen siellä vesipuolella, että se ei nosta sitä vettä sinne koneelle asti ja kyllä se on valmis.
katsoa kierroksia, niin mitä se sitten tykkää. Kyllä se kone on enempi vähempi tiensä päässä. No jos sinne nyt saataisiin sen verran sitä vettä kulkemaan, että se suolavesi poistuisi, niin kyllä nyt tulee tuolta ihan oikealla tavalla vettä tuolta läpi ja tuolta potkuriakselilta. V8 on mukavan kuulonen tälleen. Ja hyvinhän se nyt käy loppujen lopuksi. Mitä sanoo piuhaäijä? Hyvältä kuulostaa. Se oli siinä se sen koneen osalta. Pistä tuo hanaan kiinni. Onko nyt sitten haikea mieli vai ei? En tiedä. Nyt sitten se, mitä olette kaikki odottanut siellä YouTubessa, että mikä tekniikka tähän tulee tähän veneeseen. Totta kai sieltä tulee just mopo silloin, kun tarvittais piikata tähän jotain. Näytti olevan kevari kyllä. Keulii. Ei keulinut. Noniin, eli siis ihan perus YouTube kontsanteko ongelmat. Aina tulee joku pörräämään, kun pitäisi puhua. Mut hei, niin, mikä tekniikka tulee veneeseen? Ei tule diiseliä, valitettavasti, eikä tule mitään ihan supermodernia uutta tekniikkaa. Sinne tulee semmonen pikkulohko 8 edelleen perustuva Volvo Pentalainen tällä kertaa. Ja se on semmonen, mikä on hieman viritetympi jo valmiiksi. Nyt siellä joku kommentoi jo, että ei kannata mitään viritettyä laittaa veneeseen, mutta semmonen laitetaan. Vähän yli 400-heppanen Volvo Penta tulee. Ja nythän sitten moni on varmaan älyskin, että tuo vetolaite ei tule tänne jäämään myöskään. Eli se ei tule kestämään niitä tehoja. Ja vetolaitteen tilalle tulee sitten toi myöskin Volvo Penta Duo-proppi, eli tarkemmin ottaen DP-SM. Mikä siinä on hyvä puoli, niin on se, että esimerkiksi semmonen firma kuin Volvo Penta on vielä olemassa, jotenka se silloin tarkoittaa sitä, että me saadaan siihen sitten vielä ihan kaupasta varaosia tarvittaessa. Itse asiassa viimeis kun tsekkasin, niin kaikki pitäisi löytyä ihan uutena, jos sit joku hajoaa.
Ja se tulee sitten kestämään sen tehon, ne taitaa olla 425 heppaa, se mille ne on niinku tyypitetty, mutta kuulemma kestää vielä enemmänkin. Ja sitten duoproppi tietenkin on niinku ihan älyttömän paljon parempi ajettavuudelta ainakin oletettavasti. Ja semmoisella lähdetään sitten kokeilemaan. Ja näistähän tietysti sitten tulee videota YouTubeen sitä mukaan, kun homma edistyy. Ja jääkäähän sitä sitten odottelemaan. Ja sitten vielä ennen kuin sitä uutta aletaan kasaamaan, niin mä sitten teen semmoisen videosarjan tai videon ainakin siitä, että toi vanha puretaan, katsotaan mitä se on sitten syönyt, miltä näyttää tommonen loppuun ajettu OMC Cobra pikkulohko. Ihan kiinnostavaa ainakin itse nähdä, että miltä siellä näyttää kaikki kannet ja muut sisuskalut sitten. Semmoista tällä kertaa. Pistäkäähän kommenttia, jos on jotakin kysymyksiä tai muuta kiinnostavaa aiheeseen liittyen, niin saadaan vähän talvellekin sitten, talvikaudelle, off-seasonille kontsaa. Se on moro!